No Inter. Hello. Caesar, it's me. Carl, you all right, Holmes? Your sister's been worried. I heard some shit went down. Yeah, Los Santos is dangerous right now. I'm out in the middle of, I don't know what, Whetstone or whatever that is. I don't know Whetstone too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, Holmes. Shit's fucked up with your brother, is it? You be careful and look after Kendall. Don't worry about me, man. You worry about the man who tried to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes. Trust me. Meet them over at the diner in Dillymore over in Red County. You won't miss them. Okay. Y te gustan los pichos, mis padres. A ver. Para mi esquina aquí. No lo sé. Hyvä aika, kun tuli taas ottaa. Eikö se ollut muuta kannattu tekemistä? Itse alkuun ei ollut mitään. Mitään, mitä tekisin tässä niinku alussa, että aloitaisin tätä videoja, katsot jotenkin rällästi tällä. Mutta hyvä, että nyt on soittu. Niin, nyt mä saan ainakin jotain tekemistä tähän juttuun. Mä otan kuulun sitten, joo. Täältä yksi reissu. Missä asti tuo muuten on? Joku itekin tietäis. Se on varmaan tästä tiestä tonne ylös. Toivottavasti. En lupa mitään. Oho. Toivottavasti olisi. Ei tarvitse mennä mitään pitkä matka. Vaikka olisikään niin, olisi ainakin ihan kivat, niin kivan pitkät matkat. Ei just nyt kiinnosti. Aja semmoista pitkää matkaa. Koskaan haluaa. Oho. Hyvin meni. Ai sankari. Mitä pituudesta vielä? Soita. Täytyy varmaan mennä tämän mopon kyyteessä pois. Pitäis mennä. Laitetaan tällä hetkellä aikaa taas. Ai nyt se tuttu. No kyllä. Carl, it's me. Sweet, what's going on, man? And what the fuck you think is going on? I'm in the prison hospital, nigga. I know. You alright? Hell nah. You gotta do something, man. I'm trying, man. I just gotta make sure Kendall's safe first. All right, man. I gotta go. Don't worry, bruh. I ain't gonna leave you in there. Speed. Speed. Se miksi ei tullut kans pitkään aikaan. Tänne niin pitkään aikaan. Mä olin eilen kampanjan taveissa. Siinä ei kerinyt tuota yhtään minkäänlaista videota. Sen jälkeen. Tulti joskus. Tuossa on 6 aikaa ollut. 6 aikaan, kun mä tultiin kotiin.
sitten niin. Ei ole ihan kohden pitkä matka. Sentään ollut. Ainoa mikä tässä nyt pitutta on tää. Se on hokeli uiminen. Noniin. Aloppas ne uudet. Miks on silmät näyttää ne vesi on nyt? Tää on niinku facecamin takia. Tää facecamin takia. Ne on varmaan uiteen silmien takia. I don't even know. Ui! Niin. Akkeli sukkanessa. Noni. Ja sitten auto. Tässä voikin mennä se hetki. Ei me kyllä tänne jäädä odottelemaan. Mennään tonne väkisinkin. No ei, kun sieltä tulee auto, hyvä. Nyt on rekka tosta. Ei oteta. Otetaan vaikka tämä. Mummo pois autosta. Ja kätevenä. Stallion. Älkää kysykö, miksi mä otin tämän, mutta otinpa nyt kuitenkin. Sakaan tuon mummo jonkun se laakin. Se on just sillä penaalisilla ja mä ostin hienon uuden auton. Ja nyt kun se on just kohta jossain perillä, niin... That's done. Auto viedään. Oi, harmi. No, niin, no, ja... Siinä on nyt Irmeli, mikäli onkaan. Ei tän nyt kauheen pitkällä ollut. Vai oliko? Tuut oli. Jätetään tuohon parkki. Tämä kysymys, merkki hyppi, on kukas? Mihin tää Welcome pump. Fill error up in style. Joo. Käydä katto. First aid. Ei aja. No niin, ja hyppää kyyti. So, what's your name? Where we going? My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent. Okay, good plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. I've cased 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery. Hold up, which one first? You don't pick, you choose! Otan tuolla hiiniin. You're pretty high strung, huh, lady? And what are you? Some laid-back gangbanger dude? I keep myself to myself, that's my style. Sister says you got a brother in jail. Another brother dead, a mother just killed, and you got a bad cop on your case. I ain't listening to you. You think that is keeping yourself to yourself, my amigo? Real cool. You're just an idiota. And you're real charming, a proper lady. No kuule, jos toi täytyis ryöstää, niin tuokaa ketään, jota eiköhän lähetä. Tänkö... Aa, nyt. This is bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Suit yourself, maricon. Change of plan, girl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? Okei. Okay. Tätäks muuttaa tuo rekka?
Joo, sitten. Toi vai? Selvä homma. Näköjään. Selkee. Ei se vielä ainakaan tullut. Nyt se tarttuu. Yes. Come on. Oh, fuck. Do I have to? Oh no. Mene helvet. Oikeesti nyt. Siis tää on näitä... rekka... tankkihommeleita. Onks se ees mun takana? On, on sit tuo. Mutta niinku... niin. Niin. Vittu meni tunnu siitä. Noni, pois. Keep up with him. I'm scared. God, did it. Hmm. This is bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Context. Suit yourself, maricon. Change of plans, girl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? Jos mä ammun noin heti saman tien. Tietenkin olisi idea. Kattokaa nyt tuu menee ykköselle. Kattokaa nyt menee kakkoselle. Mikä vittua? Kattokaa nyt menee kolmoselle. Kattokaa nyt menee neloselle. Tuosta täytyy näköjään ajaa tolleen kivasti. Tässä mä ammun noin saman tien, että kattokaa sitä temppu. Tämä on maailman paskin temppu ikinä. Pakko testa, pakko testa, pakko testa, testa, testa. Do I have to? Yes. Oh. Katalina didin. Tuu homo, tule takaisin. Tää nyt toimi silleen, miten mä haluan, että tää toimii. Miks just tämä? Nyt menee ykköselle. Yes. I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch. Come on, Derek, we're gonna stop those bastards. Do I have to? Drive! I know a guy who can pay for this rig and its cargo. Ei sinne. Näin. Nyt toivi. No. Ja nyt me voidaan mennä. Tules, tules. Ja niin on nyt, et jos enää tullakaan saakin. Tää urpo. Tuust nyt. Päästään ainakin niistä eroon. Aivan iisisti. Tätä on nyt ihan helppoa kaulu, mutta siis niin. Jukon tää luisu, kun on tämmönen sadekkeli. Uhu. Hey,
siis täytyy ajoa varmaan niin aika varovaisesti, kun tää peräkin tässä kyydissä on kaikki. Tää on aika raju mimmi, kun keitti puukko jossain. Mikäli ei onkaan joku baari, vaan mikä se on. Kaksi miestä vastaan yksi nainen. Kumpi voitti? Mikä tän nimi oli? Katalina vai? Joo. Taisi olla. Katsulina. Oh, sorry. Ajanko mä nyt ihan oikein sen suuntaan vai en? En aja. Okei. Okay. Joo, en todellakaan aja. Pystytkö tehdä tästä joku pieni kuljetta? Pystyn. Arvoin tuo sitten junarata. En pysty. Mille mä ajan? Näin. Toimi. Sneikaten. Tällainen varovainen lasku. Mikä tätä toi tänne vai? Näköjään. Joo. Näin. Hello, Mr. Whittaker. Catalina, what have you brought me today? A rig and tanker, full to the brim with premium gas. Never seen it, never saw you. Never gave you this wad of cash. Nice not doing business. Likewise. Now get out of here before the cops come snooping. If you ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move. Goodbye. $5,000. Nice. Käydään nuo ajelemasta osaamme. Näin. Millä kyllä tässä tehtäviä näykkää, että ottakas nyt. Nyt tulee soittaa. Näin mä sanoin. Mä aistin nää. Yeah, Carl. Who is this? You know me. This is the truth. No, I don't. Perfection. They said you were a moron. Who? Okay, you can drop the act now, kid. You the police? No. We have a mutual friend and business partner. We do? Who? Yes. Have you killed any cops lately? Oh, man, Tenpenny. I should have known. That asshole. So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you. Okay. Kuka se on? Missä se on? Häh? Mennään tälle. Tuo näkyy jotain valkoista, joten mennään sinne. Hello the white. Seko herra jumala näy mitä. Ootkos? Näkyvää nyt ei jotta. Oi oo nyt näkyvää. Paremmin. Mikäs tässä olisi ollut vettä? Olisi ollut taas kiva uimissa reissu. Aikamoinen rekan ryöstö oli. Tai toi rekan tankin ryöstö.
tai mikäli onkaan. Mutta taisi epäonnistua, kun se ei hyväksynyt sitä tai mitä se olikaan silleen, mutta mun pää sanoi silleen, että se ei hyväksynyt sitä. Se kun mä oikeesti juostit tää matka. Älä saa. Mitä vittu? Sitä on... Wow, I'm a ghost rider. Sitä on liiankin heiti. Wow. Mä oon sanot. Mä oon oikeesti ihan sanot. Mitä helvettiä. Liiankin heiti. Joo, tulee sillekin käyttö. Hän on, että täällä on joku vempele. Se mönkiä. Jees. Voihan, kiitos. Nyt lähettiin. Keuli. Jatka varmaan tykkää tästä vähän. Joka lisää maalipintaa tosta noin. Tytäs. Nois. Let's go. Team Beanie! Hello, somebody in here? Check this shit out. What do we have here? Yo, Carl. What up, kid? Hey, what's happening? Is this undercover training? Oh, no, you must be off duty. Yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest weed, and you are going to deliver it for us. Hey, man, you losing it. You hallucinating this shit. What? Oh. Yo, Truth, come here, man. Welcome, friend. What's up? Carl here is gonna be paying you your money. What you talking about? Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. It's gonna ruin that asshole's career. Oh, bullshit. Dude, you want mushrooms? Please? How about some DMT? No, not for me, man. I got a jet. Oh, shit. I'm fucked up. Yo, Carl. Wait a minute. Whoa, man. I never thought I'd see that. A fed out smoking me, hun. What are you, dude? FBI? DEA? Nah, I'm more like a private investigator. Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium? Nah, I don't get down with that. But how do I know I can trust you then? What? I'm working for you now? I'm a man of peace. But some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean, survivalist maniacs.
right-wingers, fascists. They have a harvester, and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl. The fuck that mean? Later, freak. To the farm where the combine harvesters. Ja mä ehkä tää traktori auto. Täällä pääsee nopeammin. No niin kuin näkyy. Mutta vähän niin. Niin kuin näkyy. Täällä pääsee vähän nopeammin. Joo, todella nopeammin pääsee. Simi. Ne. Mennään tälle. Nois. Ui, ui, ui. Tänne vaan. Hys, hys. Siitä käännös. Siitä käännös. Näin, hyvä poika. Miks on puu autolla? En tii. Kun me on nopeampi sinä vai minä? Älä yrit. Yks ampuminen ja sä lähet heti kiitä. Ota siitä, mä oon voitti. Olkaa tuonne kauhean reilu. Oo, se on mitään. Oho, sä haluut tapella. Noin, noin. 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 Mä en oo ikinä nähnyt. Et on vanha mummeliajaja. Se on joku auto jäänyt tuon mettä. Et mä en oo ikinä nähnyt, että joku vanha mummeliajaja jollakin satana pärätkällä. Mihin se kuuluu? Mafiaan vai? Mukka jotain vanhaa penaa siellä. Ai penaa. Se on minun elämän sielu. Älkää kysykö, mitä mä nyt puhun tässä, mutta... Onko tänne vielä kauhean matka? No ei, itse asiassa oo kohta vala perillä. Let go. Let it go. Let it go. Sisa, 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 sisa. Hey, Carl. How you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers. Hey, look. You going to the barrio with that big Willie bullshit and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking grocery brother Smoke and those chota pigs, Tenpenny and then Pulaski. Smoke, he's a pusher, man. No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no gang. Come on, CJ. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you. Word on the street is twice a week. Smoke sends a car out to San Fierro and the truck comes back full of white. Shit. I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something.
Just lay low and I'll be back. Jaa, puhelu. Matka täyttyy C. Tää näyttäisi jo save. Jos ei ole, niin päädytään takaisin tänne. Mulla meni taas ohi sen nimi, jos se mainittiin. Mennään tonne typykalueen. Tässä tulee varmaan turhaan pitkä video, mutta... No. Jos siellä on save-paikka, niin lopetaan sitten, mutta jos ei ole, niin... Päädytään takaisin lähtöruutuun niin sanotusti. Tätä täytyy mennä takaisin tärreyttä. Onko täällä mitä oliko reittiä tuonne? Tätä katsotaan. Nyt me tehdäänkin. Katsotaan. Oi. Hyvä, en kuolla. Voi olla muuten varmaan lähellä. Vittu. Pysyn nyt edes paikoillaan, mupu. Silleen, etten menettäis vaan helttiä enempää. Rukon röntöä pitkälle. Sanon nyt, että jos et save paikalle, voidaan lopettaa täällä jotain. Tuo aika raivokas nainen tuo taustan. Tuo mikä on siis tuossa. Tuo typikkä tuossa, mitä soitti. Ja tossa tapahtui mitä? Mentiin ruohon läpi. Kiva puki. Erittäin kiva. Killi. Yes, se on save. Kiitos, peli. Mikä auto sulla on? Täällä on joku buffalo. Aivan varmana. Joo. Buffalo totta kai. Näin. Kiitos, kun katsoitte tämän video. Kuinka tehokas tämä on? Joo, kiitos, kun katsoitte tämän video. Me nähdään ensi videossa. Se on sitten Foxy Flocker kitaa kuitenkin, se on moi.